Meillä on täällä mukana yli 30 suksiparia ja usean eri valmistajan suksia. Huomenna on tarkoitus tehdä kaikille luistotestit. Ja koska me ei tiedetä, mitä noiden suksien pohjassa on, ne on pakko vakioida jollain lailla. Ja sen vuoksi me voidellaan kaikki samalla tavalla. Ja samalla näytetään hyvä keino, millä skinin eli sen karvaosan voi huoltaa. Eli me tehdään 3 vaihetta yksinkertaisesti. Ensin putsataan luistoalue siihen tarkoitetulla aineella. Sen jälkeen putsataan karva. Ja karvan kohdalla on tärkeää, että käytetään sellaista ainetta, joka on tarkoitettu siihen, koska karva on liimattu kiinni sukseen ja esimerkiksi normaali voiteenpoistoaine liuottaa sen liiman pois ja sen jälkeen ensimmäisellä lenkillä niin se karva on jossain matkan varrella ja sukset ei pidä. Sen jälkeen, kun suksi on putsattu ja ne on kuivunut, niin me laitetaan luistonauha. Ja me laitetaan luistonauha myös karvaosan päälle. Siinä on kova parafiini, joka luistaa hyvin ja kestää aika hyvin luistoalueelta. Se harjataan ihan niin kuin normaali luistovoide. Ja sitten siitä karva-alueelta niin se vedetään vastaan. Ja karvan kohdalla sen idea on se pinnottaa kovalla parafiinilla karva jokaisen karvan yksitellen. Karvoista tulee vähän jäykempiä, jolloin ne pitää paremmin ja kun niissä on parafiini pinnassa, niin ne myös samalla luistaa paremmin. Ja mikä erittäin tärkeää, niin se karva ei ime vettä ollenkaan niin herkästi kuin käsittelemätön karva, jolloin ton skinin käyttöalue laajenee aika paljon. Ja näihin kaikkiin vaiheisiin on eri aineita ja eri työtapoja niiden lisäksi, mitä me on nyt käytetty, mutta tässä on yksi hyvä ja toimiva malli.